Kontakt. Tästä sun vasemmalle. Joo. Me tohon puukasalle ota siihen. Saadaan vähän leveyttä. Osuut! Noniin. Mennään ottaa tonne bunkkerilla. Joo, siitä vaan. Varmaan ihan ok nyt. Noin. Sitten sinä. Onko? Vielä on karhu. Tuolla. No siellä on mäen päällä! Onko täällä mitään muuta infotilanteessa lähtee? Osuut! Lippu hallattu! Eteenpäin! Nyt pusketaan koko metsäleveydellä! Tunnetaan kaupunkiin puolustuslinja, joka pitää koko leveydeltä! Haluat joku tulla vaihtoon? Mulla alkaa vähän väsyä. Sulla on oikein mukavan näköinen asia. Hyvä! Kaikki vissyy heti loppuun, koska kohta Rikuun pitää sit olla mökillä semmonen takajeje, vittu, ettei toista näe. mitä helvettiä? Suoraan jää viimeisen päälle. Tässä se yksi aketta on. Aina mennään! Go go! Mitä? Päiväkodin liikettä, sieltä tulee. Päiväkotiliike! Ai se on lisää, joo. Päiväkodin! Känny! Vitu spektaaja. Vasen! Hei vittu, hei tuolta määltä. Petteri punakuono. Hei vittu, mitä totta? Aina hyvä karkki. Eikö ne sulla on noin vittu sormet? No mulla toiseen. Se sai oksen! Okay, that's good. It's gonna, yeah. Point, yeah, thank you. Good time. If you pigs fucking kill him. Se muutenkin rikki. Anna tää. Mä vaan otan tosta osumaa itselleni ja lähden pois. Ase rikki. Joo, se oli oma. Inhuman reaction. Kyllä se